Tervetuloa Spa Hurtinkadun esittelyjaksoon. Tänään käsittelemme aihetta jalkakylpy. Nyt olemme löytäneet Turun muinauskaivauksista, toisin sanoen jostain vaatekomeron perukoilta jotain mölttejä, jotka luultavasti ovat jalkakylpymitäliä. Katsotaan toimiiko. Tapahtuu. Onks? Kato. Nämä on poretabletteja. Sillä välin, kun kylpy tuosta tekeytyy, voin esitellä sukeltaja-kandidaatit, jotka ovat voittaneet Miss Universum-kisat vuonna 1983. Ovat laatuvarpaat ja sääret. Näillä Seppälän kuvastokin olisi kateellinen. Jaha, täällä meillä onkin jalkakylpy. Rohkea rokansö. Uhkarohkea jalkakylpy. Katsotaan miten käy. Sekoitetaan vähän soppaa. Oi vitsi, kun oli kuumaa vettä. Kaipa siihen tuttuu. Entä jos kala puree varpaaseen? Lähteeköhän nuo mun kynsiläkaverit? Oi. Komia. Mitäköhän? Jaa, niin, no ehkä mulla sitten on semmoiset prinsessavarpaat sitten, kun tämä hoito on ohi. Pitäisiköhän tästä joku jalostaa, joku vientituote? Ennen ja jälkeen. Ehkä pitää tehdä semmoinen. No niin, tänne jäämme lojumaan. Kiitoksia, hei.